det här är mormor. Mamma har lagat en kylskåp också en liten stund. Mä vietin viikonlopun seuraten 7-vuotiaan Eddin, 6-vuotiaan Vinnin ja 9-vuotiaan Oskarin elämää. Edellinen ilta ei mennyt meille kaikilla aika pitkäksi, joten aamun herääminen ja kouluun lähteminen ei ollut kaikkein helpointa. Päivä alkoi perjantain kunniaksi Eddin lemppari aamupalalla, eli pekonilla. Brukade ofta steta bacon. Hei! Siis tää on kyllä hyvä. Mä muistan milloin ees viimeksi tullut syötyä. Eddi, näperi edes kuuleille on? Klokka nii. Vetty vilka leksuunaa haadu? Naa. Hyl long school naa haadu? Kan nii tiet. Matte, jumppa. Kello on varttia vaille 9. Se tarkoittaa, että nyt on aika lähteä kouluun. Sitten laitetaan keltanokka lippis päähän ja mennään kouluun. Koulureppuun otui. Vinnin mä vien. Eddi, härädin. Eddi, du kan fara med jammu. Pojat on koulussa yhteen asti tekemässä ahkerasti kouluhommia, joten mä teen sama juttu omia kouluhommia täällä lasten huoneen lattialla. Tää on oikein hyvä paikka. Koulupäivä on ohi. Haetaan pojat kotiin. No Eddi, berätta av din skola. Bra. Bra. När du sitter med huvudet. Enti mei. Varat viettää sama maata. Tapana. Tänään on Oskarin 9-vuotis kaverisynttärit ja kaikki koulun luokkalaispojat on tulossa juhliin. Sen takia nyt käydään kaupassa ja ostetaan ihan mielettömästi sipsiä, karkkia, limua, keksejä, kakkua. Mä en muista milloin mä olisin viimeksi ollut tollasia kunnon koulukaverisynttäreillä. Tuo tää ei puhuta tuo. Vahadynin tjöp. Smuklassar, bulla. Bulla. Och så har jag köpt jord, ja. Två jord. Och så har jag... Vilken köpte jag? En limsa. Limsa. Otroligt. Vilken dag. Hur många har du ätit? Fyra. Du har ätit fyra. Jag måste äta lika mycket. Jag tror att jag har aldrig ätit en kekspaket så här snabbt. 5 minuter. Mä muistan pienenä, kun oli synttäreitä, silloin puhallettiin ilmapalloja ja mä en osannut puhaltaa. Mä en jostain syystä pystynyt. Nytten, 10 vuotta myöhemmin, pitääkö sama paikkaansa? Mitä? Ja tää on mahdollista. Hjalmar heter din älskar fan. Jag ska fan älskar. No Oskar, födelse dag, kalas idag. Hur känns det? Bra. Vem ska komma? Hela min klass i trean. I trean? Alla pojkar. Alla pojkar. Varför inte flickor? Nää. Vad ska ni göra idag? Ska limo. Jag ska ha fotboll. Fodismatsi? Fodis. Chip. Kek. Får jag vara med? Joo. Joo. Ja. Nice. Eli synttärit on, kaikki 3. luokan pojat on tulossa. 15 minuuttia juhliin. Jännittävää. Mulla on isosti sellainen ongelma, että jos on herkkui pöydällä, niin yleensä mä syön ne, kunnes ne on loppu. Tänään siihen ei ole mitään chanssia, koska näitä herkkui on niin käsittämättömästi vielä jäljellä. Kaikki meni ylös, siellä pyöritetään pulloa ja annetaan lahjoja Oskarille. Mitä 7-vuotias tekisi? Vähän lisää sipsiä. Hurra! Okej. Okej. Födelsedagen över. Hur gick det? Bra. Vad var bästa? Det där när vi åt och så det där när vi låg presenten. Och så var det också
pelade när vi hade bollen på sin. När fotboll med. Pelattiin fudista. Pelattiin poliisi ja rosvoa, pelattiin bollen på din plats. Och vastavieraneet. Simma. Simma. Tää ulkona aika kylmä, mutta kuten te näette, toi höyryy. Siellä on lämmintä. Okay. Let's go! Let's do this one! We can do it! Jella! Den här videon har tryckt och tro ner knappen! Let's go! Tänään onkin vähän erilainen homma, nimittäin Oskarilla on fudisturnaus. Ja vaikka mä kuinka haluaisin itse tonne pelaamaan, niin mä en pääse. Mutta ainakin mä pääsen kattoo fudisturnauksen meininkiä taas. Ja muistelen vanhoi hyviä aikaa, minkälaista on kunnon fudisturnauksessa. Ekas matsista selkeä 7-3 voitto. Hyvin seivei Oskarilta. Hän on mikä muukaan kuin maalivahti. No Oskar, första dagens spel är över. Hur gick den där andra spelen? Bra, 6-6 blev det. Vad var spelen först? 6-2 och de andra led. Men så blev det 6-6. Ni gjorde 4 mål i rad. Ganska bra. Och ni leder nu gruppen. Saatiin synttärisankarille maalivahihanskat. Synttärilahjaksi nyt on oikein kokonen. Select. Bra. Sen Fabio että. Kuinka lihaa? Tässä on 5. Okei. Okay. Kun on perheessä näin paljon lapsia, niin ruoanlaittoa menee todella paljon aikaa. Ja siis lounaaksi tai aamupalaksi, myöseksi aamupalaksi, oli 140 aamupala pannukakkua. Den här tää takapiha on täydellinen 7-vuotiaalle, koska uima-altaa lisäksi täällä on fudiskenttä. Aina ei jaksa tehdä ruokaa, niin silloin se ruoka pitää hakea. Ne on näitä Suomen vanhimpia puutaloalueita. Tämähän on kanssa Suomen vanhimmista. Niinhän on joku semmonen... Ajettiin kivan vanhan puutaloalueen läpi tänne Pietarsaaren keskustaan, jos mä oon kerran aikaisemmin ollut mun mielestä pelireissulla. Kun tänne tulee, on kuulemma pakko mennä Korvjörans kebabille, joka on Suomen ensimmäinen ja kuulemma paras kebab-paikka. Jöran on tuonut sen tänne 1973. Voidaanko ottaa yksi kebab ranskalaisille ja yksi kebab rulla? Siis tässä naapurustossa asuu sellainen henkilö, joka menee traktorilla aina kouluun, yläasteelle. Ja se tuli nyt fillarilla, itse piritetyllä fillarilla tänne. Niin kattokaa tätä, kommentoikaa. Ihan uskomaton viritys. Se on niinku fillari. Mopo. Tadaa! Mieletön! Siinä on koko. Ei jää nälkä. Se on ihan okay. Pakko maistaa sitä lihaa. Niin, lihaisaa. Niin. Makuisaa. Mm. Tämmöstä kebablihaa ei saa mistään muualta. Päivän viimeinen ateria, Belsmat. Bröd. Bröd. Me Nutella. Nä. Paras möör. Eilen me syötiin aamupalaksi vaaleisleipää, Nutellaa ja voita. Puolet Nutellaa, puolet voita. Mut tänään ihan naturaa, pelkkää voita. Mä drinkkäädy altti kaakao. Ja mulla testissä on Paula Lehmä Cool. Vanukas, makeahko. Vaidin favoriit maat. Mäkkän.
vikapäivä täällä. Tänään aloitetaan aamupala tietenkin, mutta myös leffan kattomisella. Nyt etsitään täältä, löytyisikö joku Thanos-film, eli Marvel. Ai, det är din andra glass av varje klockan. Oh, oh. Måste du också ta glass? Jag kan inte öppna. Inte det som läs mig. On ollut jo tosi hauska seuraa pikku skidien elämää ja se on vaan niin huoleton, stressitöntä, tekee mitä haluaa ja syö mitä haluaa. Tollainen leikkiminen, se on kyllä parasta vastamyrkkyä kaikelle stressille ja arjen murheille, niin tosi rentouttava 3 päivää pitkä viikonloppu. Tässä naapurissa on autotallissa tämmönen aika kiva jymi, niin nyt pikkuhiljaa pitää sulatella noi kebabit ja jätskit ja kaikki herkut ja palata arkirytmiin, niin tää on siihen oikein sopiva tapa. Tuli hiki. Mä kävin juoksen. Mä juoksin noitten poikien koululle ja esikoululle. Ja takas. Moi moi, Vinni. Vaan ei lähdetä, Prisma! Moi moi! Moi moi!